Jos kuolisit tänään, missä viettäisit ikuisuuden? Monet haluavat ymmärrettävästi taivaaseen, mutta syntisinä ihmisinä kaikki ansaitsevat joutua helvettiin. Epämukava totuus tosiaan, mutta totuus kuitenkin. Ensimmäisen Johanneksen kirjeessä luvussa 3, jakeessa 4, määritellään synti näin. Se on Jumalan lain rikkomista. Jokainen ihminen, joka peilaa tekojaan tällä lailla, tajuaa olevansa tuomittu. Roomalaiskirjassa luvussa 3 sanotaan, ei ole yhtäkään vanhurskasta ihmistä maan päällä. Ei ole yhtäkään, joka tekee hyvää. Kaikki ovat tehneet syntiä. Standardi, millä meitä mitataan, on Jumalan täydellinen pyhyys ja oikeudenmukaisuus. Jumalan täydellinen oikeudenmukaisuus vaatii, että synti rangaistaan. Yksikin synti tekee siis syntiseksi. Kuka rikkoo yhtä lain kohtaa, rikkoo koko lain. Kaikki Jumalan lait on pidettävä aina, jotta olisit lain mukaan vanhurskas, eli Jumalan silmissä hyvä. Oletko koskaan esimerkiksi valehdellut? Jos olet siis valehtelija. Kaikki valehtelijat ansaitsevat lain mukaan helvetin. Ihmiskunta on totisesti avuton, toivoton ja menossa helvettiin syntiensä takia. Kuka voi sitten pelastua? Vain Jumalan vanhurskaus voi meidät pelastaa, sillä mikään määrä omia tekojamme ei voi pyyhkiä syntejämme pois. Jos murhaisisit ihmisen, et hän oikeudessakaan voi sanoa, että teit hyviä asioitakin ja ettemme ansaitse tuomiota. Jeesus Kristus kuoli syntiemme puolesta. Hänet haudattiin ja hän nousi kuolemasta 3. päivänä. Jeesus Kristus, synnitön Jumalan poika, Jumala ihmisessä, maksoi syntiemme rangaistuksen ja kuoli puolestamme. Hän antoi meille täydellisen vanhurskauden, jotta pääsisimme taivaaseen. Vaikka olimme syntisiä, Jumala rakasti meitä niin paljon, että Kristus kuoli meidän puolesta. Mitä meidän täytyy siis tehdä pelastuaksemme? Uskokaa Herraan Jeesuksen Kristukseen, niin te pelastutte, sanotaan apostolien teoissa, luvussa 16 jakeessa 30-31. Jeesus sanoi, olen tie, totuus ja elämä. Kukaan ei pääse Isän luo muuten kuin minun kauttani. Uskosta me yksin pelastumme, emmekä mistään teoistamme. Efesolaiskirjeessä luvussa 2 jakeessa 8-9 sanotaan, armosta Jumala on teidät pelastanut, antamalla teille uskon. Pelastus ei ole lähtöisin teistä, vaan se on Jumalan lahja. Se ei perustu ihmisen tekoihin, jottei kukaan voisi ylpeillä. Johanneksen evankeliumissa luvussa 3 jakeessa 16 sanotaan, Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että antoi ainoan poikansa, jottei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Kun ihminen asettaa uskonsa Kristukseen, hänestä tulee Jumalan lapsi ja kaikki hänen syntinsä on annettu anteeksi, ikuisesti. Silti, jos hän tekee syntiä pelastumisen jälkeen, on synnillä negatiivisia seurauksia tässä elämässä. Hebrealaiskirjeen luku 12 jae 6 sanoo, jota Herra rakastaa, sitä hän kurittaa. Hän lyö jokaista, jonka pojakseen ottaa. Johanneksen evankeliumissa luvussa 10, jakeissa 28-29 sanotaan, minä annan heille ikuisen elämän. He eivät koskaan joudu hukkaan, eikä kukaan riistä heitä minulta. Isäni, joka on heidät minulle antanut, on suurempi kuin kukaan muu, eikä kukaan voi riistää heitä isäni kädestä. Näin sanoi Jeesus. Asettakaa uskonne siis Jeesuksen Kristukseen, niin te pelastutte ja saatte ikuisen elämän.